Mä ostin tämän tontin Heinolan kaupungilta muistaakseni vuonna 2005. Ja alusta asti oli selvää, että tähän ei voi ihan mitä tahansa rakennusta tehdä, että rakennusten tai rakennuksen pitää kunnioittaa tätä hienoa ympäröivää luontoa. Tiesin, että arkkitehdin pitää tähän nyt sitten piirtää erityisesti joku semmoinen talo, joka tähän sopii. Ja mä yritin toki täältä Suomesta löytää sitten arkkitehdin, joka taitaisi tämän tyylisuunnan, orgaaninen arkkitehtuuri. Mä olin lapsesta asti fanittanut jo sitä tyylisuuntaa ja Suomessahan on huippuarkkitehtejä, mutta onnekseni en löytänyt silloin 20 vuotta sitten. Ja sitten epätoivospäissäni laitoin Amerikkaan sähköpostia Eric Lloyd Wrightille, että voisitko auttaa minua, kun tuntuu, että nyt muuta ei osaa auttaa. Puoli vuotta meni ja sähköpostiin kilahti viesti, että Dear Simon, kiitos viestistä, että olen jo eläkkeellä, mutta tähän ei voi sanoa suoraan ei, että tämä on niin houkutteleva ajatus. Se ensimmäinen yhteydenotto Erikille oli kyllä siis vilpittömän epätoivoinen, koska mulla oli halu tehdä tähän juuri sen tyyppinen talo, mitä hän on piirtänyt koko elämänsä. Ja kun tuntuu, että sitä tyyliä ei nyt sitten hirveän moni hallitse, niin todella anelin häntä, että voisitko auttaa minua. Ja sitten se oli niin kuin 3 osaa jaettu sähköpostia. Että ensimmäisessä kerroin vähän Suomesta ja toisessa sitten itsestäni, että mitä mä teen ja minkälainen tyyppi minä olen. Ja sitten 3. perustelin, että minkä takia haluan, että Erik piirtää. Ja ehkä siinä oli sitten se, että hän ymmärsi ensimmäisestä viestistä asti, että mä oon aika perillä hänen touhuistaan ja todella arvostan. Niin mä luulen, että siinä oli se avaintekijä, miksi sain vastauksen ylipäänsä. Ja sitten siinä vaihdettiin kirjeitä ja niin kuin Erik sanoi, sähköposteja kirjeeksi. Ja kävi ilmi, että hän oli koko elämänsä haaveillut tekevänsä projektin johonkin eksoottiseen paikkaan. Ja Suomihan näyttäytyy hänelle todella eksoottisena. Hän sitten tontille tuli ja totesi, että tämä on niin hieno paikka, että kyllä hän tänne talon piirtää. Se oli yksi ehto, että jos tontti puhuttelee, niin sit voidaan yrittää, mutta jos ei, niin sitten on turha niin kuin kokeilla. Niin on nämä kyllä aika tarkasti tehty siis. Puukynillä väritetty, niin kuin ennen vanhaa tehtiin. Nimenomaan nämä julkisivukuvat on niin kuin aikamoiset. Niin. Joo, mä muistan kyllä, kun mä sain nämä kuvat. Ja näähän siis, tämä kokonaisuushan piirrettiin tietenkin samanaikaisesti. Että siinä kuvassa oli molemmat rakennukset ja sitten oli vielä toi rantasaunarakennus. Niin totesin vaan, että no nyt kyllä osu. Mutta samaa hengenvetoa tajusin, että no ei ole muuten ihan helppo tehdä näitä rakennuksia. Et siinä niinku tuli semmoinen huojennus ja tietynlainen onnellisuudenkin tunne, mutta samalla tuli sellainen hiki, että ei hitsi, että nythän tämä pitäisi tehdäkin sitten. Erik piirsi tämän myös tietenkin valutaloksi, kivitaloksi, koska se elinkaariajattelu on minun mielestä oikealla raiteella tässä orgaanisessa arkkitehtuurissa. Että kyllä tässä niin kuin lähdetään siitä, että se on 200 vuotta se ensimmäinen kaari, mitä tässä nyt ajatellaan. Ja toivottavasti se on sitten senkin jälkeen tuossa se talo. Orgaaninen arkkitehtuurihan on, no se lähti niin kuin puhtaasti esteettisenä tyylisuuntana. Talo näyttää siltä, että se kasvaa juuri siltä paikalta maastoa ja se sulautuu luontoon. Ja se on niin kuin se ensimmäinen asia, mikä siinä paistaa silmää ja eka asia, mikä näyttää hyvältä. Tässäkään ei ole yhtä ainutta 90 asteen kulmaa, joka tietenkin haastaa rakentajia, mutta nyt kun on vierastalo tehty, niin olen huomannut sen, että se ei ole ihan pelkkä tuommoinen sanahelinä juttu. Että kyllä tuossa niinku
hyvä fiilis on tuossa talossa. Että tuntuu, että energia kulkee hyvin, kun ne on tosiaan sellaisia vähän avonaisempia ne kulmat. Mutta sitten vuosikymmenten saatossa siihen on tullut muitakin elementtejä mukaan, niin kuin esimerkiksi tämmöinen paikallisuuden suosiminen, mikä on minun mielestä erityisen tärkeää. Että esimerkiksi tässäkin hankkeessa, niin kyllähän tässä pyritään käyttämään tavaraa, joka on tuotettu tässä lähellä, yrityksiä, jotka on ihan tässä kulmilla. Ja sitten totta kai mulla kävi onni, että löytyi ihan huipputekijät. Eihän tällaiseen voisi lähteä, ellei ole niin kuin todella ammattilaiset tekemässä sitä asiaa. Ja sitten taas tietysti runkotoimittaja, että Lammilla on niin järeä kokemus näistä taloasioista kymmenien vuosien ajalta, että siitäkin on ollut paljon hyötyä. Siis ei vaan siitä, että harkot ilmestyy pihalle, vaan se on ollut mulle vähän semmoinen auttava puhelin, että mikä tahansa tilanne, niin mitä tehdään ja vastaus tulee heti. Että tällaisessa hankkeessa varsinkin niin on niin kuin erityisen tärkeää, että on hyvät ihmiset siinä mukana. Se hetki tulee enemmän kuin kerran tai kaksi, että menee sormi suuhun, niin siinä tarvii vähän apua. Totta kai ennen kuin Erik alkoi piirtämään, niin hän tenttasi aika paljon niin kuin meikäläisen elämäntapa-asioita. Et se oli minusta myös mielenkiintoista, että sieltä tuli sellainen aika pitkä kyselykaavake, missä minun mielestä mentiin aika niin kuin syvälle jo niin kuin ihmisyyteen. Ja se oli niin kuin just sitä, mitä halusinkin, että tässä todella otetaan asiakkaan tarpeet huomioon. Että hän halusi päästä nimenomaan kiinni tähän meidän perheen niin kuin elämäntyyliin. Ainoa mitä Erikille sanoin oli se, että voitko piirtää pienen rakennuksen, koska tiedän, että ne on aika valtavia, mitä hän sinne Amerikkaan oli piirrellyt. Ja sitten tuli Erikin versio pienestä rakennuksesta, eli erillinen vierastalo, joka on tosiaan tehty, ja sitten varsinainen päärakennus, jossa nyt on tiloja meille ihan kyllä riittämiin, mutta onneksi en pyytänyt sitä isoa rakennusta. Mutta se mitä arvostan siis suunnattoman paljon on tietenkin tämä Erikin alkuperäishahmotelma. Ja siis tämä mitä nyt rakennetaan, niin sehän niin kuin sanoin, niin se on käytännössä sama kuin tämä niin sanottu hahmotelma, koska tämä oli jo niin huolella ja niin hyvin tehty, että ei mulla tullut mitään muokkaushaluja ollenkaan. Tämä tehdään käytännössä juuri niin kuin tämä ensimmäinen kuva oli. Ja tämähän on siis käsin piirretty. Käsin piirretty, käsin väritetty. Ja nyt kun tämä kuvahan on tietenkin käytetty sitten Suomi-arkkitehdin kautta, se on ihan välttämättömyys, koska tämän rakennuksen tulee täyttää suomalaiset rakennusmääräykset, niin tämä piti sitten käyttää Suomi-arkkitehdin pöydällä, jotta nämä kaiken maailman lumikuormat ynnä muut lasketaan niin kuin täällä kuuluu laskea. Seinäeristeet ynnä muut. Niin se oli ihan siis jäätävä homma näille Suomi-ihmisille sitten saattaa tämä kuva siihen ikään kuin digitaaliseen muotoon ja saada se tehtyä ikään kuin tietokonemallinnuksena. Ja mikä oli hämmentävää, niin kaikki pienetkin yksityiskohdat, mitkä tässä käsinpiirretyssä kuvassa oli, niin ne täsmäs siihen geometriaan, minkä tietokone laskee. Et kyllä siinä oli niin kuin vanha maestro todellakin perillä aiheesta. Et hän pystyi käsin piirtämään sen, mihin tietokoneitse piti nähdä ihan järkyttävä vaiva. Ja Erik hän sanoi aika hienosti, kun mä sitten arvostin tietenkin ja pointtasin erikseen, että onpa hienoa, että teit mulle käsin tällaisen vaikean rakennuksen. Niin hän sanoi hyvin, että kun käsin piirtää viivan, niin se on niin kuin äärettömyys ja perusteli sillä, että kun sitä viivaa suurentaa vaikka 1,000,000-kertaiseksi, niin siellä on aina se ikään kuin kynän kaari. Mutta sitten kun sä suurennat tietokoneella tehdyn viivan, niin siellä alkaa näkyä se pikseli jossain vaiheessa. Eli analoginen on ääretön, se oli tämä teesi ja mun on pakko uskoa siihen. Mutta niinhän ne sanoi joskus aikanaan, että ennen vanhaa piirrettiin tupakkiaskin kylkeen
mahtavia linnoja ja nyt tehdään kalliilla tietokoneohjelmilla tupakkiaskin muotoisia taloja. Niin siinä on se pähkinän kuoressa. Näissä alkuperäisissä kuvissahan tämä päärakennus on toisella puolella suhteessa vierastaloa kuin mihin se nyt rakennetaan. Ja sehän juontaa juurensa vierastalon tupaan tuliaisiin. Täällä kun istuttiin iltaan, niin Erik totesi, että sen päätalon olisi pitänyt olla tuon kallion päällä. Ja mullehän ei tarvitse 2 kertaa vinkata. Kun mestari sanoo, niin silloin tehdään. Ja ongelma oli se, että toi tontin raja meni tossa ikään kuin kallion väärällä puolella. Mutta sitten sain hankittua ton kallion nyppylän itselleni ja sitten myin tuolta puolelta maata pois. Tehtiin tämmönen ikään kuin maanvaihtokauppa kaupungin kanssa, jolloin pääsin toteuttamaan sitten arkkitehdin toiveen, että se päätalo sai sen paikan, mikä hänen mielestään olisi ollut sille alkujaankin kaikista paras. Ja nyt se seisoo tuolla kivitalo kallion päällä, niin kuin se viisain porsas teki kivestä talon, ettei susihukka puhalla sitä kumoon. Multahan on kysytty jopa, että onko sä hullu, kun sä oot lähtenyt tällaiseen. Et se oli ehkä ihan aiheellinen kysymys. Ja sitten toki mä annoin taiteilijalle vapaat kädet ja hän piirsi todellakin vierastalon ja päärakennuksen. Ja kyllähän, jos mä ihan rehellinen oon, niin kyllä mulla kävi mielessä, että onko mulla ihan oikeasti tarvetta vierastalolle. Mutta mä tein sen pyhän lupauksen itselleni, että kun mä Eerikin kuvat kerran saan, niin mä teen ne just niin kuin hän on homman piirtänyt, enkä käy itse sörkkimään niitä. Ja siitä syystä tässä nyt on vierastalo ja kohta tulee myös päärakennus. No ehkä näille löytyy käyttöä näillekin neliöille. Ylisukupolvinen asuminen olisi tosi mahtavaa ja onhan näitä. Mutta se minkä takia tähän on tullut satsattua niin paljon aikaa ja toki rahaakin, että 20 vuottahan tässä kaikkinensa tulee menemään tai ylikin. Niin johtuu varmasti siitä, että mulla on intohimo tähän asiaan. Se ei selity millään muulla kuin sille, että tämä asia ihan oikeasti kiinnostaa. Ja toki sillä, että mä fanitan Eerikkiä ja kun hän kerran tällaisen tänne minulle piirsi, vielä ainoana Euroopassa, niin onhan tää semmoinen etuoikeus, kunniatehtävä. Sen täytyy olla se syy. Se on jollain tapaa sisäsyntyistä se intohimo tätä asiaa kohtaan. Ei kukaan näe tällaista vaivaa niin kuin sen takia, että se olisi jotenkin päälle liimattu. Se mikä tietenkin nyt harmittaa, niin Erik ei tule näkemään tätä hänen viimeistään työtä sitten valmiina. Että hän nukkui pois tuossa 2 vuotta sitten ja sain kyllä häneltä vielä viestin sitten ihan kauniiksi lopuksi, että se oli kyllä jopa liikuttavaa. Että tuntui siltä, että tämä projekti merkitsi myös hänelle. Että se oli oikeasti aika iso hetki myös itselleni. Ja hän ei tämän jälkeen taloja piirtänyt ja hänellekin tuntui olevan merkityksellistä se, että mä nyt viimeinkin aloitan tämän päätalon rakentamisen, että se ei jäänyt pöytälaatikkoon. Mä muistan täällä tupareissa, kun vietettiin iltaa tekijöiden kanssa ja Erik oli täällä mukana, niin hän oli tosi tyytyväinen siihen, miten me tehtiin tämä vierastalo. Ja sehän oli itselleni semmoinen huojentava juttu, että toteutusvaihe onnistui. Mestari oli tyytyväinen. Niin nyt mä oon niitä samoja oppeja hyödyntämässä tässä päätalon suhteen, että toimin ikään kuin tässä arkkitehdin edunvalvojana, että se tehdään niin kuin hän sen taideteoksensa ajatteli ja näin. Että tämä vaikka kuulostaa hassulta, että minun maksama meidän perheen koti, mutta silti mä koen olevani myös tässä Eerikin edunvalvoja. Etenkin kun tämä jäi hänen viimeiseksi työkseen ja hän ei ole nyt enää sitten itse ohjeistamassa, niin koen, että mulla on siihen nyt jonkinmoiset kannukset.